meidän blogin pariin. Kuten näette, studiossa on tapahtunut valtavia päivityksiä. Visuaalinen ilme on siirretty suoraan vuodesta 1954 vuoteen 1994. Tietysti nyt mulla on ehkä enemmän paineet kuin koskaan aikaisemmin. Joo. Nyt on erittäin hyvä aihe. Tavallaan aloitettu jo. Eli mies vaihtoo, jos homma ei toimi. Aloitetaan ihan semmoisella niinku mielettömällä videoeditointitykityksellä. Eli eilen maanantaina aamupäivällä tuli Twitteriin FF Jaron loistava twiitti, joka näytti tältä. Hyvä. Nyt mä toivottavasti onnistuin leikkaamaan sen siihen väliin sillä tavalla, että te näitte mikä se twiitti oli. Katsotaan mitä kävi. Joo. Ja hiukan myöhemmin, itse asiassa pari tuntia sen jälkeen, tuli Vaasan Palloseuralta tällainen twiitti. Okei, hyvä. Nyt toivottavasti mä jätin siihen sopivasti tilaa sieltä, että mä pystyn leikkaamaan se sinne väliin. Katsotaan mitä tulee. Okei, aikaisemmin puhuttiin jo Miksu Pantalaisen erosta, mutta ylipäätänsä. Vanha sanonta sanoo, että joukkuetta ei voi vaihtaa, niin vaihdetaan valmentaja. Ja siinä on jopa oikeasti tietty logiikka. Jos ajatellaan vaikka viime vuodelta Veikkausliigasta Esa Pekosen potkuja tai nyt Miksun potkuja, niin siinä kohtaa kun valmentajan sekä se peli että olemus ja sitten puheet yhtä aikaan niin kuin, näyttää sen, että eväät on kerta kaikkiaan, niin kuin, että ei ole mitään annettavaa. Me ei voida koskaan tietää, mitä siellä kulisseissa oikeasti tapahtuu, minkälainen yhteys on seurajohdon, pelaajien ja valmentajan väliin. Nyt Vaasan Palloseurasta siellä oli tulokset. Huttusen olemus oli kieltämättä varsin lannistunut, joukkue oli pelillisesti varsin lannistunut ja kulisseista tuli myös semmoista puhetta, että siellä on erimielisyyksiä kokenetta pelaajien tai no siis ylipäätänsä pelaajien ja ryhmän kesken. Meidän on täysin mahdoton tietää kaikkien, jotka ei elä siellä oikeasti sitä arkea, mitä siellä tapahtuu. Mutta toinen kysymys on se, että auttaako se? Totta kai. Mä voin sanoa itse, niin kun ajattelen asiaa valmentamisen näkökulmasta valmentajana, niin kyllä sitä aikaa yleensä pitäisi antaa. Okei, Huttusella oli nyt ollut aikaa. Sinänsä tuli tietysti ihan outoon paikkaan, että europelit on alkamassa ihan niin kuin nurkan takaa. Okei. Ylipäätänsä pitäisi puhua siitä, kuten mä aikaisemmin sanoin, semmoisissa tilanteissa kuin missä Miksu nyt oli tai Pekonen vuosi sitten, jos se tilanne on niin kuin aivan selvä, että niin kaikki kärsii, jos jatketaan, niin silloin se on selvä. Mutta oltiinko Huttusen kanssa oikeasti siinä tilanteessa? Toinen hyvä kysymys on se, että kuka tulee tilalle? Aina se pitäisi olla melkein olennaisempi, jos ei se nyt ole niin kuin tosiaan niin, että mikä tahansa on parempi. Niin mieluummin sen uuden valmentajan pitäisi määrittää, vaihdetaanko miestä vai ei, eikä sen joka on sillä hetkellä töissä. Ja heti nousee, niin kuin aina nousee heti se, että onko oikeasti niin kuin siellä taustoissa se tieto siitä, että miten se homma etenee. Tästä on maailmalta kymmeniä esimerkkejä. Tämä on niin kuin tyypillinen asia, mitä jatkuvasti tehdään. Suomessa on oikeasti tällä hetkellä todellinen ongelma, että sellaisia aina nuoria kykyjä ei ole tulossa. Ainakaan ihan hirveästi. Totta kai joitain on, ja meillä on kehittyviä valmentajia, mutta sitten me ajatellaan sitä, että ketkä meiltä olisi lähdössä niinku ulkomaille. Kuka olisi sellainen valmentaja, joka oikeasti tultaisi Suomesta scoutettaisiin eteenpäin. Niin sitä porukkaa meillä ei oikeastaan ollenkaan. Meillä on vaan semmoinen niinku hirvittävä keskinkertainen, tai siis vielä kohtuullisen suppea huippuvalmentajien
massa, joka on vielä sisäisesti niin kuin kokonaisuutena kohtuullisen keskinkertainen. Ja se on iso ongelma, koska se kertoo siitä, että meiltä puuttuu sitä näkemystä. Kun ne kärkinimet on heikkoja, niin totta kai silloin niin kuin se vertailupohja, mikä meillä on, johtaa siihen, ettei meillä edes opita ymmärtämään sitä, mikä se todellinen vaatimustaso on, mikä se oikeasti pitäisi sen valmentamisen sen hetkinen taitotaso olla. Ja jos emme sitä taas nähdä, niin meidän peli ei voi kehittyä. Ja jos meidän peli ei voi kehittyä, meidän pelaajat ei voi kehittyä. Valmentajat on oikeasti paljon enemmän kuin vaan pelkkiä managereja, jotka valitsee pelaajia, heittää ne kentällä tiettyyn muodostelmaan ja antaa jonkun niin kuin karkean raamin, missä homma toimii. Okei, mutta tämä oli vaan aloitus tästä aiheesta. Jatketaan tästä lisää. Varmasti tulee lisää puhuttavaa tästä valmentamisesta, valmentajien erottamisesta, kenen pitää valmentaa ja mitä joukkueet ja koska ja kuin. On ollut ihan sairaan siistiä nähdä sitä, että kanava on saanut seuraajia, näitä videoja on katsottu, varsinkin se että sitä kollaasi-fiilistelyvideoa sieltä matsista yläkentältä on katsottu niin paljon, ollut tosi positiivinen yllätys. Tarkoittaa, että semmoisia videoja siis toisilla tulee lisää, että jos tiedätte, kieltäkää. Ja hei, edelleen, seuratkaa kanavaa, jakakaa videoja, rohkeasti jakakaa, kommentoikaa, sanokaa mielipiteitänne. Varmasti reagoidaan palautteeseen. Loistavaa, hyvä, yes.